Ajattelin, että jos joku pikku kampaus laitettaisiin. No ei näistä sun saatana höyhenistäs isoa kyllä saiskaa. Aivan. Mulla on illalla semmonen pieni tapaaminen. Joku tiuhatukkien vuosikokous vai? Jeppistä jee. Vanhan kaveriporukan kanssa. Onks teillä kaikilla tää saatana sama keripukki? Joo. Vaikka joku semmonen lettikampaus. Vai oikein lettikampaus? Noista sun 2 karvasta vai? Aha. Mutta joku tosi hillitty ja huomaamaton. No mitäpä sitä paskaa suotta yrittää kiilottaa. Joo. Hei, mulla on mukana tämmönen kuva. Oi Aha. Jos jotain tämmöstä. En minä ole kuule mikään helvetin Timo Taikuri. Joo. Mut joku luonnollinen olisi tosi kiva. Että vesi pitäis tässä nyt ihan sitten viiniksi tekasta. Selvä homma. Aivan. Hei, anteeksi.